Nyt voisi sanoa, että on lohet suhteellisen vihaisia, kun täällä on vedetty virtaus ihan toppiin täällä Yläpeltorissa. Siellä näkyy niin montaa pintaa kerralla tuo keskellä, että hohojaa. Aivan hirveä soppa. Montako on samaan aikaan? 1. Nyt oli yhden hetki, 2, 3, 4, 5, 6. Siellä loiskii. Siinä. Siinä. Tossa, tuolla. Come on. Tossa oli aika jötkö. Siellä hyppää. Nyt sais dronella hienoja shotteja, mutta oi, siinä kävi pötkölöö pinnassa. Mikäs tässä olisi kattellessa vaikka koko yön, mutta kai se täytyy mennä lirkuttelemaan sinne jollain onkikapistuksella. Nyt tulee jo poliisi katsomaan, että mitä täällä oikein puuhastellaan. Kamera takavarikkoon ja game over. Parempi vissiin lopettaa lähetys tähän. No niin, poliisit tuli välittömästi. Pistää rangeri pakettiin. Ja lähepä poika vetää sieltä padolta. Ei vaisi, ihan asiallista läppää tuli tällä kertaa. No police asia.